Vartteli kaksi. Siellä on riuku tuolla kylläpäin. Tässä tosiaan syötiin. 3 tuntia ollaan tosi myöhässä sitten. Myöhässä mitä? Niin, siis että ruokailu menee kyllä. No se menee sitten. Koska sitten menee. Katsotaan sitten risukeitti, millä tuossa tehtiin. Kahvit ja teet. Oli vähän kosteaa nuo kosteita risut. Kyllä se nyt saatiin. Jatketaan matkaa. Elikkä mennään nyt tota rantaa sitten. Tuolta menee jonkunmoinen polku tuolla. Tässä menee tuo silta. Komea on maisema tässä. Jyrkät kalliot. Tästä mennään helvetin kolulle polkua. Tuossa on jotakin mökkeä. Vähän pieni kaistelle tässä. Mikä ei ole kansallispuistoalue, että tästä rannasta menee semmoinen pieni pätkä. Se on näitä mökkejä tässä muuten. Me jatkamme tänne. Nämä on kyllä toiminut hyvin nämä kumisaappaat tässä. Vaelluksessa. Nämä on ollut kosteita osuuksia ja kaikenlaista kivikkoa vähän ja hyvin nämä toimii. Jalka ei ole hionnut yhtään. Mennä tällä reissulla. On siellä. Teepusseja on riittävästi. Ja kahvia voi kettää 2 kertaa. Sitä riittää. Eipä ole vastaan tullut, että tullut täällä kyllä yhtään. Eikä kuulunut juuri, no ei ole mitään ihmistä ääniä kuulunut. No hieno mökki tuossa. Se on aika komealla paikalla tässä. Kansallispuiston kyljessä. Reissu on ollut kyllä hieno tähän mennessä. Joo, se sulautuu tuohon maastoon kyllä hyvin. Jännä, että täällä ei sunnuntaituristit ei paljon käy täällä. Ne menee noita pääreittejä tuolta helvetin kolulta Haukahiedalle. Sitä. Sehän sopii kyllä meille ihan hyvin. Tämmöinen järjestely. Tullaan oikein kuvaamaan tätä.
mökkiä, kun se on hienolla paikalla. On kyllä mahtava mökin paikka. Tämmöstä kangasmaastoa. Mahtava kallio kohoaa aika korkealle, ihan pystysuoraan tuossa. Hieno on maisema. Sä sillä piilottelet, kyllä mä nyt näen sut siellä. Valkoinen lakki vaan vilikkuu ihan kyllä kilometrin päähän. Kattais vaihtaa tämmöseksi. Tämä on kyllä hyvä katsoa täällä. Kumpi tattuu paremmin? Tosi mahtavalla paikalla tuolla mökki. Tässä on mitään kangasmaastoa. Tässä on pihassa. Niin, todella mahtavalla paikalla. Ja siinä on tossa. Tässä menee semmonen pieni, eikä tuukka kansallispuisto menee, se menee tästä kansallispuistoon. Tää on aika vaativaa tämä kulkeminen täällä. Vähän on kivikkoa ja nousu ja laskua. Hyvin tää kumisaapas pitää nyt, kun kuivunut nämä kivet, niin se on todella hyvä pito sinne. Sitten jos on kivi on märkä, niin siinä ei pidä kyllä kumisaapasta. Niin, ja tuo reppukin on niin kevyt, että se, ei se tuolla juurikaan paina. Sinnepä. Se on näköala paikalla käyttää. Ihastelemassa maisema. Mä näihinkin sitä turtuu, jos tuossa olisi mökki. Oon, totta kai se. Näinhän se on. Oli tarkoitus käydä tuolla tuosta vasemmalle mennä, mutta ei ne nyt lähdetä sinne. Tuolla käydä jossakin tämmönen rotko. Tuo vasemmalla tuosta, mutta ei me sinne nyt lähdetäkään. Tästä matkaa kumminkin vielä aika paljon tuonne leiripaikalle. Ei kaikkia kerralla kerkiä käymään. Se vaan vaatii yllättävästi aikaa, kun lähtee jonnekin puoli kilometriä tuonne seikkailemaan. Ja ai. Hajosko? Ei. Makkaratikko melkein hajos. Tärkeä varuste. Kosteita täällä on paikat. Niin lähellä rantaa.